katsojat. Vaikka kuin kovin moni ei katsokaan mun videoita. Mutta mä toivoisin, että kattois. Niin mulla olisi hieman asiaa. Mulle yksi tyyppi, eli mun kaveri. Eli sen nimi on nyt Kissakamut, mut se vaihtaa sen nimen. Niin se on mun kaveri, niin se tilaa niin kun mun kanavan, mut se ei ole vielä tilannut. Niin, mutta tää on aika turha video, niin kun, tai siis tää video on turha, eikö siis ei ole turha, tai no en mä tiedä, onko se teidän mielestä, teidän katsojien siellä. Mutta siis mä aion tehdä LPS Lotan kanssa, eli se LPS Sinttu, niin se vaihtoi sen niin kuin nimen LPS Lotaksi. Niin LPS Lotan kanssa me aiotaan tehdä 2 tilaajan spessu sitten jossain vaiheessa. Mutta se ei pääse huomenna sitten myöskään tekemään videoita, koska se menee sen Kissakamut. Mä en nyt tiedä mitä mä nyt sanoisin, tai mitä mä sanoisin. Mä en, tai se LPS Kissakamut, niin se sanoi, että sen nimen saa sanoa silleen ihan perus ja sitten saa sanoa LPS ja sen nimen. Mutta mä en halua, koska mä en tiedä saako tässä videossa niin kuin sanoa, mutta sen omissa videoissa saa sanoa. Mutta mennään siis asiaan. Eli niin, me tehdään sitten sen kanssa se video. Se kiva video. Ja mä nyt en tiedä hirveästi, mut kun mun ääni on sitten pikkasen mennyt, että älkää petkö. Huomenna, ylihuomenna me tuodaan 6 sisälle. Mä oon just tullut uimasta. Tai no en ihan justiin, mutta oon tullut kuitenkin uimasta muutama toista minuuttia. Ehkä puoli tuntia, en tiedä. Mut kuitenkin olin uimassa ilmaislipulla, koska mä voitin sen tanssikilpailussa. Ja LPS Lottakin voitti niin kun ilmaislipun uimahalliin. Ja me mentiin sen LPS Kissakamut. Mä en sano edelleenkään mitään, mutta mä sanon vaikka sen niin, LPS Lotan kamu. En mä tiedä, mut kuitenkin. Mä sanon vaan se tyyppi. En mä tiedä, mut kuitenkin. Mä sanon vaan nyt jotain. Eli sitten ja sitten sen siskon kanssa me oltiin. Ja se sanoo, että sen nimen saa sanoa LPS. Mä en tiedä kuulitteko te, mutta kun mä en viitti sanoa, mä en tiedä saako niitä nimiä sanoa, joten toivottavasti te ette kuullut. Tai jos kuulitte, niin se ei nyt ole mitään ihmeellistä, koska on se pikkasen harvinaista, että te kuulette ton äänen. Mutta jos te kuulette, niin sitten kuulette. Ja LPS Lotalle palautetta, kun mä tiedän, että se katsoo mun videoita. Sen ääni kuuluu aika hiljaisena mun videoissa. Eli sen kannattaisi käyttää pikkasen enemmän ääntä. Vaikka mä kuulen itse, kun se puhuu, niin mä kuulen sen aika kovana äänenä. Mutta kun mä katson näitä videoita, niin mä en oikein saa selvää, kun mä laitoin äänet täysille, niin mä en oikein kuullut. Mutta jos mä kuuntelen kuulokkeella, niin kyllä mä sit kuulen, mutta muuten mä en oikein tahdo kuulla sen ääntä. Joten siitä myös palautetta hänelle. Mutta toivottavasti se ei pahoittanut sen mieltä, koska se sai suututtua tänään jo tarpeeksi. Eli siis, sori kun tää tulee niin kun tähän aikaan näin myöhään, mutta musta tuntuu, että kovin moni teistä ei nuku lomalla niin kun tähän aikaan, mutta jos nukkuu, niin se ei ole mun asiani, koska minä menen 11-12 maissa nukkuun. Mutta ei nyt puhuta siitä, koska se ei ollut meidän asia. Se niin kuin nukkumaan meno. Tästä tulee sitten aika random video, mutta kun
ei mulla oo mitään semmoista ihmeempää aihetta muuta kuin puhevideo, että mut niin, kerron tässä vaan kaikki palautteita ja muita, että joo. Mä en tiedä, onko mun videoita tykätty, mutta mun mielestä ainakin jotain oli tykätty. Niinku 1 tai 2 tykkäystä. Ouch. Ainakin 1 tykkäys jossakin oli. Mutta mä en oo kattonut mitään niitä kaikkia, että jossain olisi tykkäys. Mut Blame Blaster haasteessa... Siinä Blame Blaster haasteessa oli 2 tykkäystä. Niin kiitos niille, jotka oli tykännyt mun videoita. Kiitti tosi paljon, koska mulle tulee hyvä mieli siitä. Okei, mennään taas asiaan. Mutta oikeasti kiitti. Sitten kiitti LPS Lotta, kun sä tilasit mut. Jos te haluatte niin kun katsoa semmosen toisen videon, niin mä teen kohta semmosen ihan niin kun, mä en kerro sen otsikkoakaan, että te saatte sitten jännittää ja odottaa sitten, jos joku katsoo nytten mun videoita, koska musta ei hirveän moni tykkää. Mut mä haluaisin, että musta tykättäis, mut kun ei tykätä. Ja mennään taas asiaan. No niin, mä raavin koko ajan mun korvaa. Ja koko ajan mä yritän pidättää mun yskää, koska mun yskittää ja mä en jaksa koko ajan painaa paussia, kun mä yskäsen. Joten mä koitan pidättää sitä. Eli... Mutta mihin me jäätiin? Mä en oikein muista, mutta kirjoittakaa kommentteja sitten, että mihin mä jäin silloin viimeksi, koska voin sitten vaan muistan, että mihin jäin. Ja muistakaa lukea Dese. Siellä ei kyllä lue mitään ihmeellistä, mutta description kannattiin lukea. Eli Dese. Niin, ouch. Mä oon sitten WhatsAppissa nimellä Nelluska1. Mut se ei oo mun nimi se Nelluska. Mä en tiedä onko Nelluska edes nimi, mutta se on mun mahtava nimi. Se mun. Että älkää seuratko sitten mua siellä. Koska mä en halua. Okei. No, en mä nyt tiedä, haluanko mä seurata, tai haluatteko te seurata mua siellä, mutta musta tuntuu siltä, että teidän on tosi vaikea löytää mua, koska LPS Lottakaan ei ole löytänyt mua. Ja se sai Skypen kun WhatsAppin eilen. Se ei ole löytänyt mua siellä. Muuta kuin meillä on nyt yksi ryhmä, jossa on toi LPS Lotta. Sitten meidän yksi toinen kamu. Ja sitten minä. Ja se on tosi ihanaa. Mä aion tänään jutella siellä. Voin koittaa, että jos LPS Lotta tulee sinne, niin, tai jos se tulisi sinne, niin sitten me voitais jutella siellä. Ei puhuta oikeasti sitä. Tästä tulee älyrandom, kun mä koko ajan olen, että mennään asiaan. Ei puhuta siitä. Tästä tulee varmaan maailman tylsin video. Pitäisikö mun lopettaa ja tehdä se vaan? No, okei. Ehkä tää video oli vaan tässä, koska tässä tuli maailman tylsin. Ja mulla on aika paljon puhevideoita. Tai sellaisia jos me vaan puhutaan, että se ei ole vaan että herätään, pyydetään kaveri tai jotain. Nyt mun on pakko yskästä eka. Ja kun mä sanon hei, mä oisin sanonut heippa.
Mä yskäsin juuri äsken. Ouch, ouch. Eli moikka vaan ja kiitos niin LPS Lotalle kun tilasi. Ja sitten kiitos tykkäjille, jotka tykkäsivät minun videoitani. Se lohduttaa minua, jos minulla on tylsää, niin on kivaa. Mikä tossa näkyy läpi? Ei kyllä näe, mutta mä en tiedä mitä se edes on. Mut kuitenkin, moikka! Mä laitan tän pois.